henkilöstöllä on paljon tietoa kilpailijoista, jota johdolla ei välttämättä ole. Nopea, tarkka kysely henkilöstölle auttaa saamaan selville, mitä ihmisemme on kuullut. Tekoäly, jota kutsun AI-moksi, AIMOksi, ryhmittelee vastaukset ja auttaa johtopäätösten tekemisessä. Omalta joukolta tulee helposti vain hienosäätöedotuksia, kun taas AIMO voi nostaa esiin uusia innovointikohtia. Nappia painamalla Aimo tunnistaa 20 tärkeintä kilpailijaa ja analysoi heidän verkkosivunsa. Ymmärrät, miten yritys rankkaantuu nettihaussa. Eikä siinä vielä kaikki. Aimo pystyy myös ehdottaa uutta tekstiä verkkosivuille kopioimatta kilpailijoita. Kova tempu. Nyt voi helposti hyödyntää kaikkia kanavia. Kilpailussa pärjää, jos hallitsee teknologian. Nice!